No niin, terve! Nyt ollaan tulossa koulusta pois. Meinattiin tehdä tämmönen hunttireissu. Mennään valtaan vähän Kymeen ja ensimmäinen uhri on tämä Kymi. Mennään valtaan vähän Kymeen ja hunttaa Pokemoneen ja nyt täällä mukana on Nikkipoi 12 ja jes. Se löytää. Nice. Eli nyt ollaan ihan kohta tuolla Kymillä. Tästä näin ei ole tullut toistaiseksi vielä yhtään mitään Pokemoneja. No heti tuli pitsi kun sanoin. Sanoin itse asiassa en mä oo varma otaks mä tästä. No otan mä nyt. Älä jaksa. En käytä tohon ulkopuolelle. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon. No niin, vihdoin saavuimme Kymille. Tästä näin. Nikke, haluut sä auttaa mua tässä? Okei, ei sun tarvii auttaa mua. En mä kyllä ihan näillä halua vetää. If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name Lapprasi. Siitä niin, eka Kymi keltaisilla. Lähetään noille Pokestopeille päivä. Mä en enää jaksa pitää Pokemon Gota päällä, niin mä välillä kun vaihan tälleen näin vaan, mä varmaan nopeutan noita kaikkia juttuja, että niin, mä kun vaan välillä lähden tälleen näin vaan. Mä kyllä saisin sitä ekeisiltä kilsoja, mutta en mä nyt ota, mutta nyt saavutaan tanssi tällä kivisten Pokestopeille. Saavuttiin tälle Pokestopille. Tuollakin olisi kyllä Pokestoppeja, mutta onks tää niinkö se... Tää hamstereitten Kymi on kyllä sinisillä aika... Pärjättäisikö täällä? Tää on hamsterkymi. Tää ainakin. Lähdetäänkö sinne? Noniin. Tässä näin. Ottaan tää Pokestoppi ja sitten lähdetään siitä niin Bellsprout. Napataan sitä. Ja tuli taas. Saatiin se. Se oli aika huono. Hei hei. Otetaan nyt tää hamsterikymi haltuun tästä. Hyvä, että just saadaan tää. Ei. Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you $1 this time, I ain't gonna run away. You might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you $1 this time, I ain't gonna run away. Siinä kesti tasan 30 minuuttia, että me vallattiin toi.
Ja nyt pistetään sinne vaikkapa Elektrobasi voisi mennä sinne. Ja joo, mä muistin silloin, kun me lähdettiin sieltä yhden kirkonkymiltä, niin mä muistin kyllä ottaa nuo pokecoinit. Että älkää valittako. Mä en vaan kuvannut sitä, kun mä otin. Lähetään. Älä nyt tule koko ajan viestejä. Tuossa kesti, mä sain tosta 3 tonnia expaa, tossa kesti ihan hirveän kauan. Mä sain tosta ihan mukavasti expaa, niin se oli kyllä hyvä. Me lähdetään sinne. Sinne niin, tästä otetaan tää pokestoppi ja tuo oli se ollut teille tylsää katsottavaa. Okei, mä olisin kyllä nopeuttanut se varmaan 8x:llä. Mutta nyt päätin, että en kuvaa mitään. No niin, eli siis mä tässä editoidessa huomasin, että tuo näyttää ihan sairaan tyhmältä, kun mä en oo kuvannut yhtään mitään siihen, mutta älkää nyt antako sen häiritä. Täältä näin lähdettiin kappailemaan pois. Nyt hunttireissu päättyi tähän, pidettiin pieni tauko, en kuvannut hetkeä. Mä rupesin jo editoimatta mun videoita, sit mä muistin, että mä en ole lopettanut sitä ollenkaan. Että nyt mä tästä lähden kotiin ja lopetan tää videon tähän. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Ei oo pakko painaa like, jos ei halua. Mutta olisi se ihan kiva ja se olisi ensi videoon. Hei hei hei!